Että kaikki on kunnossa, rata on siinä kunnossa, että siellä ei ole profiili muuttunut, niin sen jälkeen sitten viivalle. Ensi vuoden kalenterihan alustavasti on päätetty. Ensi vuonnahan aloitetaan 19. helmikuuta Oulusta. Toinen osakilpailu 6.3. taas tuolla Laukaan moottorimiesten kisa Ruuhimäessä, kun siellä nyt sitten lähtee nolla-auto liikkeelle ja nolla-auto lähtee tsekkaamaan, että kaikki kunnossa. Tuo myynnissä muuten tuo Sumpean Avenger nostalginen mielenkiintoinen ajokki siellä ja tosiaan sitten Kokkonen valmistautuu siellä. Tosiaan tuo toinen on varmasti hänelläkin, eli näin sieltä näppä tulee tuohon tässä paikassa. Kaksi on Metsään sadekoon ja Datsuniin. Datsun 1600 SSS, eli se oli auto, jota ihailtiin kyllä silloin pienenä pojankossina, kun semmoisen sattui näkemään. Se oli semmoinen katusportti, kun se täällä tulee sitten. Eli koko sarjaa ajatellen, ja tuo ensimmäinen veto on